Testing, zapparaa. Unboxasin tämän kyseisen aparaatin tuossa edellisessä videossa. Tätä huppuliitin työkalua en käy sen enempää läpi, mulla ei ole huppuliittimiä. Mutta tämä muu työkalu. Eli tässä meillä on porakone-adapteri. Sitten meillä on kolmenlaisia päitä. Tässä on 2,5 neliön joholle. Ja sitten syvyyssäätö on niinkin yksinkertainen. Eli tuolla kun se on, niin se on 10 milliä. Ja sen jälkeen tää lähtee 3 millin naksuilla aina 40 milliä asti. Eli tuossa varressa on tällaiset montut. Näytetään nyt kummallekin kameralle, kun alettiin hifistelemään tämän kuvauksen kanssa. Ja yritin löytää nyt meillä on 2 kappaletta koneita. Tässä on tällainen Makitan naurettava 18 voltin kone. Sitten tässä on Makitan tällainen iskevä kone, mikä on tää on 10,8 volttisella. Ja sitten meillä on tällainen Panasonicin 2,4 voltin ruuvinvääni. Ja tässä keksinnössä on pyörimissuunta. Eli koneen takaa kattoen myötäpäivää. Ja yksinkertaisessa johto tonne liipasimesta. Niin pitkälle kuin se menee. Ja näin nätisti kuoriutuu 2-puolikas MMJ. Nyt toi oli tuolla lyhimmällä säädöllä, niin tämän pitäisi olla 10 milliä tämän mitä tämä kuori. Se on aika tarkkaa 10 milliä. 10,61. Sitten kun otetaan toi luttuun leikattu pää tosta pois. Nyt se menee sinne 9,9. Sellainen. Tällä koneella en lähde kokeilemaan. Kokeillaan tällä. Eli vaihdetaan tähän pää. Eli nyt meillä pitäisi olla 4 neliön joholle. Tai 4 millin joholle. Nyt meillä on tällaista mustaa touhuja. Tää on liian ohutta. Tää on joku hajakoko. Tosin tämä on monisäikeistä johtoa. Joko tämä on liian ohutta, tai meidän kone pyörittää liian lujaa tätä. Kokeillaan toisella koneella. Miten tämä on eri tavalla kuin tämä säätö? Tutkitaan säätöjä. Täällä on terä pois paikalta.
Joo, uusi yritys. Turhaan tuhrasin aikaa, eli tämä neljän terä, niin tää on viallinen. Mihinhän kameraan mä sen pystyn näyttämään. Se on ton näköinen. Ja tää on ton näköinen. Tämä hopeinen on ok. Ja tässä toi terä menee liian pitkälle tonne reunaan, kun vertaa tähän toiseen. Ja näemme mulla ei ole nelosen naruakaan. Eli tämä on tyyliin 6 narua. Ja tää on 10. Mutta tossa meillä on varmaan sellaiset stripperit, mitkä menee 6 asti. Kyllä. Eli tää on 6. Ja sit miten tää kuoriutuu tällä vähän isommalla akkukoneella, niin tää menee vallan nätisti. Toinen pää. Ottaa vaan kiinni, kun siinä on huono pää. Kuoritaan pää hyväksi, niin tämäkin tänne menee. No, sitten jos me halutaan pitempi kuorinta, vaikka tollanen, niin sit vaan että se kuorii sen pitemmän. Nyt jos halutaan vielä pitempi kuorinta, terää vaan pitemmällä. Tässä monisäikeisessä on vaan se, että se herkästi nappaa tähän yhteen säikeeseen kiinni. Ja näin poispäin. Tolle MMJlle sama homma. Eli tosta otetaan kaksipuolikas terä. Pitkä mahdollinen. Napsastaan nää nyt poikki. Tää akkukone niin tekee tän aika nopeasti. Hoplaa. Hauska laite. En uskonut, että toimii näinkin hyvin kuin mitä tää toimii. Ainut mikä tässä nyt on, niin tässä keltaisessa on valmistevika. Eli referenssinä tää punainen 1,27 milliä tosta päästä toi terä. Tää hopeinen 1,27 milliä toi terä. Ja tää keltainen ei ole pahasti pielessä, mutta 2,34 milliä. Ja toinen on se, että tämä terä ei ole pohjillaan.
Katsotaan, saanko minä sitä sinne mitenkään paikalleen. Todennäköisesti en. Ja näin poispäin. Mutta tällainen ihmekeksintö. Tämä oli tuote nimeltään Drill Wire Stripperi. Sellainen hieno laite. Sellainen hieno laite. Pitää yrittää saada tästä tehtyä reklamootio ja katsottua kuinka äijän käy. Mutta näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Hei hei!